IFK:han olisi sarjan kärjessä, ellei heillä olisi ollut tuossa kauden ensimmäisessä pelissä sitä pelipassisekoilua, minkä vuoksi he menettivät VPS 1-0 voiton ja se käännettiin 3-0 tappioksi, kun ottelu saadaan käyntiin. Ja HJK aloittaa heti sieltä alhaalta. Maalivahti Törnes antaa maalipotkun siihen keskiympyrään ja siellä sitten pelaajat lähtevät taistoon moreen välissä. Nyt lähtee sitten nousemaan Amos Ekhalie. Ekhalie tulee hyvin jättää Forsellille. Forsell on ylärima. Siihen ei pääse Aivan Sonnak. Ei pääse siihen jatkopalloon. Olipa tilanne. Siinä nähtiin Forsellin erinomaista potkutekniikkaa. Nyt Forsell siellä jo liukastuu täällä. Tosiaan Helsingissä on satanut koko päivän ja kenttä on liukas. Kuitenkin saatuaan pallon Tainiolle. Nytten Sebastian Sorsa lähtee keskittämään. Haetaan Konan ja Konan pääseekin puskemaan, mutta hieman vaikeasta asennosta. Nopea prässi pelaamistaan. Painostaa sinne hyökkäyspäätyyn. Hyvin. Tainio antaa siihen keskelle 20 metriin Luudille. Luud tiputtaa siihen Schüllerille. Schüller. Nyt on Konanilla paikka. Konan pääsee laukomaan, mutta laukaus hieman epäonnistuu. Ei ole tarpeeksi kova ja tämä on helppo pala Nurmeelle ottaa haltuun. Pallo palautetaan Alholle. Alho antaa siihen Tainiolle, mutta tämä syöttö ei löydä omiaan, kunnes Schüller ottaa sen haltuun siellä keskikentän puolella. Nyt löydetään Alho hyvin siitä. Lähteekö Alho laukomaan? Kyllä lähtee. Hyvä kiertävä laukaus, mutta kuitenkin sen verran keskelle, että Nurmeella ei ole ongelmia nytten. Ja Forsell jatkaa siitä nytten Granlundille. Granlund laitapuolustaja noussut hyvin. Granlund ei saa. Ja nyt pääsee Ekhalie laukomaan. Hyvä laukaus, mutta kuitenkin päin Törnes. Siinä helpon syötön. Nyt toppari Tapio Heikkilä on lähtenyt nousuun. Syöttää Gideon Baalle. Baa pääsee keskittämään Depe Savicille. Ottaa rinnalla haltuun, mutta hieman huono asento Savicille siinä haltuunoton jälkeen. Forsell antamaan kulmaa. Haettaisiko sieltä sitten Jani Lyyskin päätä? Ei sieltä. Nyt Kruusin päätä haettiin. Kruusin. Ja siinä Saarenhaminallahan on näitä loukkaantumisia ollut tuolla hyökkäyspäässä. Hyökkäyspäässä tällä nytten ja siellä on argentinalainen Solknaga. Ja nyt on aivan uskomaton sähellys siinä. Sähellys siellä taisi olla. Mistä löytyä. Sorsa siinä noussut nytten Alhon yläpuolelle. Sorsa näppärästi siinä pelaa IFK-pelaajan pois. Nytten Konan, Savic aivan vapaana siinä laidassa. Siihen vielä keskelle, mutta Konan ei saa vielä haltuun. Konan vähän siihen tulee taakse se syöttö ja Konan joutuu kääntymään siinä ennen laukausta. Ja näin ollen siinä puolustus pääsee asemiin ja maalivahti pääsee myös katsomaan, että miten laukaus lähtee paremmin. Ei ole aina ollut ihan hänen vahvin osa-alueensa, että ei ole ehkä ollut fyysisesti ihan niin hyvässä kunnossa kuin olisi pitänyt olla sillä tasolla kuin esimerkiksi Turkissa. Ja TPS:ssäkin viime kaudella sitten honkasekoilujen jälkeen. Sielläkin sopimus purettiin sitten. Tammilehto lähti sieltä keskikauden pois. Ja näin päättyy ensimmäinen puoliaika. Siellä sitten Savic ja Tammilehto ottavat heti toisensa syleilyyn. Ei nyt ehkä ihan käy siellä. Siellä Simon Nurme torjui 4 kertaa ja Mihail Törnes 2 kertaa. Forsell oli ahkerin laukoja. Ensimmäisellä puoliajalla, kun toinen puoliaika lähtee käyntiin. Josiko Vilko, Marin Laivina, Kolmolla. Ja Veikkausliigan varmasti kaksi mestarin suosikkia. Voi näin jo sanoa. Tässä hoitaa siinä Ekhalien. Lähtee nousemaan. Alho laittaa pallon keskustaan Tainion kautta Luudille. Luud ei lähde laukomaan. Jälleen kerran hieno. Seinä syöttely siinä Konanin kanssa samanlainen nähtiin ensimmäisen puolen loppuun. Loppuhetkellä myös. Se, mutta tärkeä katko Albin Kraulin. Schüller antaa siihen niin, mutta kulmapotku on suoraan sanoen luokaton matala ja jää ensimmäiseen. Ja nyt sitten paha laukaus. Paha laukaus ensi Alholta. Siinä sitten Nurme nyrkkeilee pois. Enemmän pitäisi saada laadukkaampia laukauksia kohti maalia, niin kyllä se maali sieltä ihan varmasti tulee vielä. Tainio Luudin kautta Sorsalle laitaan.
Sorsa Alholle. Alho antaa mennä ja siitä pääsee sitten kapteeni Tainio antamaan pomminsa puhua. Mutta laukaus kuitenkin sinne klubikannattajien päätyyn olevat veljekset. Ja nyt on tilaa siellä. Forsen löytää Ribeiron. Ribeiro käyttää nopeuttaan hyväksi. Laukaisee, mutta tämä olisi voinut nyt hieman paremminkin. Siinä hätäinen sitten keskustan kautta. Alho tällä hetkellä siinä keskellä. Gideon Baa Savicille. Savic löytää Schüllerin. Schüller harhauttelee siinä. Pelaa vetopaikan Savicille. Mutta ei tule valmista. Upea tapahtumaan tosiaan. Malmström hyvässä vireessä, kaksi maalia viimeisessä pelissä, niin voisi kuvitella, että hänet sieltä aika nopeasti otetaan penkiltä pois. Ja loistava takakarvaus Schülleriltä. Schüller löytää siitä Konanin. Konan harhauttelee, yrittää laukoa, mutta Duarte Tammilehto tuli puolustuksen avuksi. Nyt siellä Savic hyppää aika ikävästi. Enää kentälle, mutta sitten Lehkosuo päätti valita Alhon sinne, joka on vähän enemmän vastuuta tällä kaudella saanut, mutta olisi odottanut, että tuommoisen kahden pelaajista Robin Ludi ja tämä pallo. Tainio lähtee nousemaan. Konan meinaa nyt liukastua ja tämän takia harhautus ei onnistu. Duarte Tammilehto siinä hyvin vastassa. Sebastian Malmström antaa siihen ja pallo annetaan mennä aina sinne Gideon Baalle asti. Mutta anteeksi, Dempa Savicille asti. Kyllä näin näyttäisi olevan. Ja Nurme tulee taas ahnaasti tähän. On tullut jokaiseen kulmatilanteeseen, jossa pallo on lähtenyt leijailemaan tuonne pilkun tietämille, niin on tullut rohkeasti sinne nyrkkelmään, kun sitten Schüller pääsee laukomaan, mutta Nurme jälleen kerran hyvin mukana ja nyrkkeilee pallon. Jälleen kerran kulmaksi sitten laidoissa Forsell kymppipaikalla ja Solignac kärjessä. Ekhlien nyt pallossa kenialaispelaaja. Duarte Tammilehto löytää hyvin siellä nyt Forsellin. Forsell karkaa! Solignaille, mutta ei saa haltuun. Voiko puolustus kestää ja sitten vielä siinä viimeisen tilanteen Ekhalien laukauksen, mistä kuitenkin mies pystyy peliä jatkamaan, tanskalaismaalivahti Tainio antaa laitaan. Savic antaa mennä pallon aina sinne ja nyt ei hyvä sieltä Schülleriltä tuommoinen keskitykseksi ehkä tarkoitettu pallo. Sebastian Malmström syöttää nytten Väyrynen ensimmäistä kertaa oikeastaan kunnolla pallon ja heti luo vaarallisen paikan sinne. Antaa keskityksen, mutta kukaan ei ole maalin edessä. Niin ketä tuomarit, ketä näistä päättää, niin varmasti paremmin tietävät ja ovat näitä laskeskelleet. Ja nyt oli Forsellilla hieno paikka jälleen ja täysin omin avuin hankki tuon vetopaikan ja jälleen kuin tyhjästä ilman vauhtia pääsee siitä paukuttamaan. Vaarinhamina lähtee nostamaan 3 minuuttia lisäaikaa pelattu, 4 minuuttia siis jäljellä. Vaarinhamina nyt lähtee sieltä hyvin, Virtanen noussut hyökkäyksen tuossa, mutta laidassa tilaa Sebastian Sorsa. 90 minuuttia tänään alla jo. Sorsallakin loukkaantumisesta toipunut, alkukaudesta oli siis sivussa. Nyt palannut taas kokoonpanoon, Veli Lampi on tänään penkin puolella. Tästä siis tätäkin kohtaamista täällä ennen ottelun alkua odotettiin. Schüller ja Tammilehto siis Lehkosuon alaisuudessa pelanneet espoolaisjoukkueen riveissä. Nytten pelaa Nurme erittäin vaarallisesti, pelaa 16 ulkopuolella ja pelaa pallolla päällään tuon pallon pois ja törmää siinä sitten Konaniin. Täällä klubifanit haluavat jo vapaa potkua tuosta tilanteesta, hieman vaarallisesti tulee. Nyt tulee vielä hyvä paikka. Ja taulu 0-0.
HJK:n kapteeni Teemu Tainio takana 1-0 voitto IFK Mariehamnista. Minkälaisia fiiliksiä jäi tuosta ottelusta käteen? No voitto käteen tietenkin. Saatiin, kävi vähän tsekään tässä lopussa, että saatiin se maali ja ei tästä nyt paljon kauheasti muuta jäänyt. Ei me ei missään nimessä pelattu kauhean hyvin tänään. Että vähän tuntui, että ei oltu terävällä jalalla tänään liikkeelle. Siellä olisi ollut kyllä tilaa pelata, mutta me ei liikutettu palloa tarpeeksi nopeasti ja ei ollut tarpeeksi liikettä, niin se meni sitten vähän vaikeaksi. Siinä oli molemmilla paikat tehdä se johtomaali, mutta onneksi saatiin lopussa käännettyä ja siitä on nostettava joukkueelle hattu, että jaksettiin tehdä töitä loppuun asti. Itselläsi myös takana 90 minuuttinen. Miltä se oma peli tänään tuntui? No aika vaikealta, että tämä oli minun 390 viikon tauon jälkeen tai puolentoista viikon tauon jälkeen. Vähän alkoi painaa jalka lopussa, mutta se pitää silloin pelata fiksusti, kun se painaa, että ei kannata höntyillä joka pallo, että kyllä se pitää, ihan sama tahti on kaikille muillekin, niin nyt vaan maanantaina taas mennään, niin nyt palautuminen alkaa tästä päivästä, että ollaan freshinä taas maanantaina. Viikko sitten valmentajavaihdos suoritettiin, Sixten Boström sai väistyä ja Mika Lehkosuot oli tilalle. Miten tämmöinen kesken kauden tapahtuva valmentajavaihdos vaikuttaa sitten joukkueen yhteishenkeen ja no joo, se vaikuttaa sillä lailla, että ensinnäkin ne, jotka on jäänyt vähemmälle pelialle, niin ne periaatteessa pääsee vähän niin puhtaalta pöydältä aloittamaan ja he tuovat omaa kilpailun, haluavat näyttää uudelleen valmentajalle ja että ovat paikkansa väärin ja se tuo aina semmoista positiivista virinää. Ja kaikki pelaajat tietää, että jos valmentaja vaihtaa, että se ei ole syy yksin siinä valmentajassa, vaan se on todellakin joukkueessa, että kaikki on ottanut itseään niskastakin ja alkanut painaa hommia. Sitä kautta meillä on tarkoitus saada tätä paremmaksi ja nyt saatiin hyvä valmentaja, joka ei jätä kiveäkään kääntämättä. Että tehdään kyllä töitä joka päivä, videoa ja kentällä käydään läpi. Hänellä on selkeä idea, miten hän haluaa mennä pelaamaan ja sitä varten tehdään töitä, mutta tästä pikkuhiljaa eteenpäin mennä. Onko se tunnelma joukkojen sisällä jotenkin vaihtunut tässä nyt sitten viimeisen viikon aikana? No tietenkin aina kun voittaa pelin, niin on se positiivinen fiilis, mutta just se, sitä me painotetaan, että joukkue tajuu sen, että kun mies vaihtuu puikosta, niin se on, että ei ole kaikki mitä ollaan voitu, niin ei ole ehkä tehty, että se alkaa sitä työnteosta ja se on nyt tällä hetkellä kaikki valmiita tekemään töitä hampaan tirvessä, niin se on hyvä joukkueen merkki. Kiitos Teemu, Tseppi jatko. Kiitos.